No niin, olemme haastattelemassa maaseutujohtaja Antti Pulkkista. Ja ensimmäinen kysymys olisikin, millaista maataloutta täällä Kalajoella niin kuin yleensäkin harjoitetaan? Joo, Kalajoen maatalous ja alkutuotanto on tunnetusti vahvaa ja monipuolista. Ja se missä Kalajoen maatalouden harjoittaminen poikkeaa muista kunnista sekä alueellisista että valtakunnallisista, on nimenomaan tämä monipuolisuus. Ja Kalajoella on vahvoja tuotantosuuntia useita. On naudanliha, perunatuotanto, sianliha ja maidontuotanto. Ja jos maatalouden myyntituloja katsotaan, niin kaikki nämä sijoittuu valtakunnan kärkikymmenikköön. Ahaa, niin kyllä. Ja maatalouden myyntitulot ovat kaikkiaan Kalajoella noin 30 miljoonaa euroa, mikä on aika lailla sama kuin tämänhetkinen matkailutulo. Ja näistä niin tuotantomääristä ehkä paremmin voisi kertoa nämä tuotantomäärät, että perunaa tuotetaan yli 50 miljoonaa kiloa, mikä laskennallisesti riittää ruokkimaan 875 000 henkilöä keskimääräisellä kulutuksella. Sianlihaa 4 miljoonaa kiloa, mikä riittää reilusti yli 100 000 henkilön vuotuisen kulutustarpeen täyttämään. Ja naudanlihaa 1,5 miljoonaa kiloa, mikä riittää kattamaan noin 80 000 henkilön vuotuisen kulutuksen. Ja maitoa 25 miljoonaa litraa, mikä riittää kattamaan 140 henkilön vuotuisen kulutustarpeen. Ja sitten on tämmöisiä uusia tietysti tämmöisiä myös muita elintarvikkeita, mitä tuotetaan. On marjoja, 60 hehtaaria, kurkkua, tomaattia, kaalia, salaatteja, myös tämmöisiä merkittäviä määriä. No entä mitä te sanotte tästä Kalajoen viljelyalasta, että kuinka paljon niin kuin, Kalajoella on niin kuin, yhteensä tätä viljelyalaa ja mitä yleisesti mitä tällä Kalajoella yleensä viljellään? Kalajoen viljelyala on noin 16 800 hehtaaria ja suurimmat viljelykasvit on viljat 7500 hehtaaria, sitten nurmet noin 6000 hehtaaria ja perunat 1600 hehtaaria. Kyllä. Ja aika pitkälle tulee tämän tilarakenteen puolelta nämä pellon käyttömäärät, että on vahvaa kotieläintaloutta ja menee lähinnä tänne viljat lähinnä menee ja myös nurmet tänne eläinten ruokintaan. Joo. No nyt kun kerran nuo tuotantoeläimet mainitsit, niin mitkä on ne yleisimmät tuotantoeläimet, mitä Kalajoella nyt on? Tuotantoeläimiä on paljon. Nautoja on noin 13 000, joista lypsylehmiä 3200. Sitten maidon tuotantoon siirtyviä lehmävasikoita ja hiehoja 2500. Aha. Sitten tämmöisen naudanlihan tuotantoon sonneja 3500, emolehmiä vajaa 1000 ja sitten nuorkarjaa vähän vajaa 3000 päätä vielä. Ja tietysti sikoja, vahva sikatalous, niin vajaa 17 000 sikaa on kaikkia Kalajoella. Kyllä. No entäs sitten on taas tällainen uusi keskustelun aihe, mikä on nyt ollut esillä, niin nyhtökaura, oletteko te siitä paljon kuullut? Nyhtökaurasta oma tieto perustuu lähinnä mitä on lukenut lehdistä ja netistä katsonut, että tällainen uusi innovaatio, mikä on kehitelty Suomessa ja hieno asia, että Suomessa on kehitelty. Joo. Saattaa tulla ihan myyntituote tästä. Tällainen hyvin proteiinipitoinen kasvisruokavaihtoehto. Ja mitä sen verran on katsonut käyttökokemuksia, niin ilmeisesti tällä hetkellä viedään käsistä kaikki nyhtökaura, mitä saatavilla on. No minkälainen teidän tämä oma mielipide on tästä Kalajoen tulevaisuudesta niin kuin maataloudessa? Tällä hetkellä maatalous on sen aikamoisella vähän kriisissäkin, että hinnat ovat alhaalla, mutta täällä on voimakasta tuotantoa
ja edelleen investoidaan. Että tällä hetkellä tilat investoi vähän pienemmin. On maitotiloja, jotka laajentavat siellä seinien sisällä ja tämmöistä hyvin niin hallittua. Ja tällainen talousosaaminen tulee jatkossa korostumaan hyvin paljon.